Kiitos Fanni. Nyt ei tule mitään visualisointeja. Mä vasta eilen kuulin, että tulen tänne lavalle tänään, eli pääsen paikkaamaan Sara Ikosta tässä tehtävässä. Mä oon tosiaan 2018 vuodesta asti tehnyt Shaking Up Techia, mutta ensimmäistä kertaa katson sitä nyt täältä lavan suunnasta ja näyttää ihan mainiolta, aivan ihanalta, että olette kaikki tullut tänne ja mua vähän jännittää, mutta on samalla ihan äärimmäisen iloinen, että pääsen teille puhumaan ja kertomaan mun omasta urapolusta. Tässä on kuultu jo pari puheenvuoroa, jossa on mainittu, että lukiossa kiinnosti matikka ja fysiikka ja niissä oli ehkä ne vahvuudetkin. Mulla oli kanssa vahvuudet siellä matikassa ja luonnontieteissä, mutta sen lisäksi mä olin ihan tosi intohimoinen käsityön harrastaja. Mä ompelin ja erityisesti neuloin tosi paljon silloin lukiolaisena ja en oikeastaan tiennyt yhtään, mitä haluan tehdä isona. En tiennyt, mitä haluan opiskella lukion jälkeen ja ei mulle sieltä koulusta tai kotoa kauheasti neuvoja myöskään annettu ja sillä tavalla niin kuin ei ollut työntöä oikeastaan millekään uralle. Mä kävin lukion tosi pienessä lukiossa. Mulla ei ollut yhtään kaveria, joka olisi ollut kiinnostunut millään lailla luonnontieteistä tai tekniikasta, joten ihan siinä itse opinto-oppaita selatessa sitten löysin tekstiiliteknologian. Silloin Tampereen teknillisessä yliopistossa 90-luvun lopusta puhutaan nyt, opetettiin vielä tekstiili- ja vaatetustekniikkaa ja siinä sitten yksinkertaisesti yhdistin nämä mun vahvuudet ja kiinnostuksen kohteet ja ajattelin, että tekstiili- ja vaatetustekniikka on varmaan sitten mun ala. Käytiin vielä siinä sitten lukion kanssa vierailulla Tampereella ja siellä teekkari kertoi opintoaloista ja hehkutti oikein, että meillä on täällä tosi huikea kurssivalikoima, vaikka mitä tarjolla. Täällä on jopa kenkäteknologiakurssi, jossa pääsee tekemään omat kengät. Ja siinä mä mietin, että okei, mä haluan tehdä omat kengät, nyt mä tiedän mihin mä menen lukion jälkeen. Ja niin menin opiskelemaan tekstiili- ja vaatetustekniikkaa Tampereelle. Näin jälkikäteen se tuntuu tietysti vähän huvittavalta, että ei nyt ihan hirveästi siinä ehkä käytetty harkintaa tai mietitty tai analysoitu, että mihinkä uralle tästä mennään ja onko tämä nyt hyvä valinta, mutta näin päädyin Tampereelle ja itse asiassa siellä en sitten vaatetustekniikkaa opiskellut kuin sen yhden ainoan kenkätekniikkakurssin verran ja tein kengät ja se oli tosi hauska ja mielenkiintoinen kurssi kyllä. Mutta sitten suuntauduin enemmän kemiallisen tekstiilitekniikan suuntaan ja sitten diplomi-insinööritutkinnon jälkeen itse asiassa vaihdoin kokonaan fysikaalisen kemian alalle ja väittelin sitten sieltä. Ja ehkä sillain, jos ajattelee nyt sitten tätä opintovalintaa, niin siinä voi sillain itselleen olla armollinen, että ei se niin justiinsa ole, minkä tekniikan alan valitsee. Tekniikka sinänsä on hyvä valinta silloin, jos ei ihan tiedä, mitä haluaa tehdä urallaan. No, hetken aikaa olin tutkijan uralla ja päädyin sitten lopulta tänne Aalto-yliopistoon tutkimuksen tukipalveluihin ja sille tielle olen jäänyt. Olen ollut tosi tyytyväinen. Mun mielestä tämä on hirmu merkityksellistä työtä olla täällä tukemassa meidän tutkijoita heidän työssään. Silloin opiskeluaikana en todellakaan edes aavistanut, että yliopistossa on muitakin tällaisia monipuolisia asiantuntijatehtäviä tarjolla kuin pelkästään tutkijan töitä. Eli tämä mun uratarina on ehkä hyvä esimerkki siitä, että tosiaan tekniikka on hyvä vaihtoehto silloin, jos ei ihan tiedä, mitä haluaa. Että voi valita aika vapaasti minkä tahansa tekniikan alan ja silti vähän sitä suuntaa sitten siinä opintojen aikana suunnata sitten vasta mielenkiintoiseen suuntaan ja vielä työelämässäkin sitten päätyä vaikka minkälaisiin tehtäviin niistä alkuperäisistä valinnoista huolimatta. No se mun opiskelukupla silloin siellä Tampereella oli tosiaan tekstiilitekniikan kupla, jossa oli käytännössä kaikki opiskelijat naisia. Eli se on tosi erilainen kuin mikä se ympärillä vallitseva
todellisuus. Eli oikeastaan kaikkien muiden siinä ympärillä olevien alojen opiskelijat oli pääsääntöisesti miehiä, eli teekkarikaverit sieltä muilta aloilta, mutta siinä meidän omassa pienessä kuplassa kaikki oli naisia. Ja silloin opiskeluaikana kiinnitin kyllä huomiota siihen, että siitä huolimatta, että kaikki opiskelijat on naisia, niin meidän professorit tekstiilitekniikassa oli miehiä. Sen havainnon tein, mutta en miettinyt asiaa sen kummemmin siinä. Keskityin opintoihin ja ehkä ajattelin, että no näin se nyt vaan on ja minkäs tälle mahtaa. Tulin sitten tosiaan tänne Aaltoon ja tuossa 10 vuotta sitten mä aloitin Perustieteiden korkeakoulun kehityspäällikön tehtävässä. Ja tein siinä sitten muutaman semmoisen tärkeän oivalluksen ehkä aika lailla alkupuolella. Et ensinnäkin tietysti hoksasin, että täällä Aallossa tehdään aivan huikeita asioita. Täällä ratkotaan isoja ongelmia tekniikan avulla. Mutta sitten toiseksi tajusin, että todellakin on ollut opiskeluaikoina aikamoisessa kuplassa, että melkein kaikki muut tekniikan alat on tosi miesvaltaisia ja niistä ongelmista, mitä me ratkotaan täällä, niin niistä päättää pääsääntöisesti miehet. Ja mä mietin siinä, että eihän tässä ole mitään järkeä, että nämä ratkaisut, mitä täällä kehitetään, vaikuttaa meidän kaikkien elämään. Ja minkä takia niitä ratkaisuja, että mitä ongelmia ratkotaan ja myös miten on pääsääntöisesti pelkästään miehiä ratkomassa. No mun kolmas oivallus oli sitten se, että kehityspäällikön tehtävässä itse asiassa tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusasiat kuuluu mun työpöydälle. Ja mulla on sillä lailla oikeastaan niin kuin mahdollisuus ja myös velvollisuus tehdä jotain, yrittää tehdä ainakin jotain näille asioille. Ja 2017 mä sitten kuulin, että Norjassa järjestää NTNU-yliopisto tällaista teknologialeiriä lukiolaisille, ja heillä on tavoitteena nimenomaan lisätä diversiteettiä tekniikan opiskelijoiden parissa. Ja silloin mä sitten ehdotin meidän dekaanille, että pitäisikö mun käydä tuolla Norjassa tutustumassa tähän AADA-projektiin, mitä ne siellä tekee ja onko sillä jotain vaikutusta. Ja silloin 2017 matkustin Trondheimiin ja tutustuin tähän heidän tapahtumaan, ja se oli tosi hauska ja vaikuttavan oloinen tapahtuma. Ja kun mä tulin takaisin Suomeen, niin sitten mä ehdotin meidän tekniikan korkeakoulun dekaaneille, että pitäisikö meidän kokeilla Aallossa tällaista. Ja 2018 me sitten kokeiltiin, aloitettiin Shaking Up Tech. Silloin ensimmäinen tapahtuma oli pelkästään täällä Aallossa, ja silti siitä alusta alkaen mä ajattelin, että ei tämä ole pelkästään Aalto-yliopiston asia, että tämä sama tilanne on niin kuin tekniikan alalla joka puolella, ei pelkästään Aallossa. Ja ajattelin, että yritän pikkuhiljaa saada tähän muutkin yliopistot mukaan. Ja seuraavana vuonna tapahtuma järjestettiin myös Tampereella ja Lappeenrannassa. Ja nyt tänään meillä on jo 6 muuta yliopistoa Aallon lisäksi tätä tekemässä. Ja meidän kaikkien tavoite on tässä se, että me näytetään teille, että tekniikassa on hirmuinen määrä erilaisia mielenkiintoisia uravaihtoehtoja tarjolla ja merkityksellistä työtä tarjolla teille. Ja toivotaan, että tosi moni teistä innostuu tälle uralle ja löytää sen oman merkityksellisen polun tekniikan parissa. Koska sillä tavalla meidän tulevaisuutta ja kaikkia niitä tuotteita ja palveluita, mitä me kaikki käytetään tulevaisuudessa, on sitten suunnittelemassa mahdollisimman paljon erilaisia ihmisiä, ja sitten erilaiset monipuoliset näkökulmat tulee myös sit huomioitua tässä työssä. Pikkusen on vielä aikaa, niin mä vielä palaan tähän mun omaan opintohistoriaan tai siihen, että tosiaan se kenkäkurssi oli se, mikä vei mut silloin Tampereelle. Siellä ei enää järjestetä kenkäteknologiakurssia, että jos joku rupesi sitä miettimään nyt vaihtoehtona, itse asiassa siellä ei myöskään enää tekstiilitekniikkaa opeteta, mutta täällä Aallossa voi tekstiilikemiaa jälleen opiskella. Että tervetuloa tänne sitäkin opiskelemaan. Kenkätekniikkakurssia ei taideta järjestää, mutta ehkä sen perään ei kannata hirveästi haaveilla. Ne oli aika rumat ne kengät, mitkä siellä sai tehdä. Se oli hauskaa, mutta lopputulos ei ehkä ihan vastannut niitä mun kuvitelmia. Kiitos.